vanha kaupunki Tallinnassa, niin se on ehkä hienointa, mitä itse on nähnyt. Virossa ymmärretään se, että pieni on kaunista. Mitähän mä sanoisin? Arkkitehtuuri Tallinnassa. Se oli kaunista, hyvännäköistä. Siellä on edullisempaa ehkä vähän kuin täällä. Se, miksi mä rakastan Viroa edelleenkin, 25 vuotta myöhemmin on edelleenkin ne virolaiset ihmiset. Viron luonnosta ja Viron historiasta. Se on helposti saavutettavissa. Siellä on mukavaa, siellä on kaupunkikohteita, Tallinna ja sitten siellä on semmoinen perinteinen kesäkohde meillä on ollut toi Pärnu. Ihmisistä, luonnosta, hintatasosta. Minusta siis on miellyttävää liikkua siellä, kun se on niin selvä se kaupungin kuva itsessä. Et siellä ei siis paljon, vaikka olisi kuinka pöllö, niin ei oikeastaan eksy. No Tallinnasta ainakin. Edullinen maa ja ystävällisiä ihmisiä. Ne vanhat, jopa neukkuaikaiset kerrokset jää näkyviin kaupunkikuvaan. Ei olisi vanhaa kaupunkiakaan ilman tätä viisautta, jos kaikki olisi purettu niin kuin Suomessa on tehty. Teatteria, musiikkia. Se on ihan mielenkiintoista. Ruoka on hyvää ja olut on erinomaista.